Seis! Nyt riitti mulle tää pelleily. Minä menin hakemaan pullon viinaa, että saataan edes sinut selväksi. Anna tänne sairausvakuutuskorttisi. Mitä sä sillä teet? Se tulee lääkkeeksi. Pullo viinaa. Hei kaverit, hätistelkääs pois toi kännikällä tuolta ikkunan takaa. No sen pitäisi saada pullo viinaa, kun se on ihan kännissä. Tai siis, ei ole kännissä, mutta sen pitäisi saada viinaa, että se selviäisi. Korjaan. Siis ei varsinaisesti selviäisi, vaan tulisi niin kuin varsinaisesti känniä. Mutta olisi kuitenkin silloin niin kuin selvä. Tai siis niin kuin näyttäisi selvälle. Pitäisi saada viinasta alennusta, kun se tulee lääkkeeksi. Ja minä oon Paavi. Saatana veli. Saatana. Haista vittu! Painaa huomenna ja alkaa haivusta. Jos kaverilla on niin paljon otsaa, että se tulee ihan selvinpäin ostamaan sairausvakuutuskortilla viinaa kännissä olevalle kaverilleen, että se selviää, niin sen pitää silloin jo saada. Mä maksan itse sen pullon.